semmoista kenkää, niin ei siviilissäkään ladatulle tuota vauhtia päässyt menemään. Väittäisin, että siellä on Volvon tekniikkaa. Tuskin vanha itoehtaa ladata, mikä kannattaa tästä tukisi. On tämmöinen kettikimallinen ja se on helpompi laittaa siihen. On ruuvi, mitä tarvittaessa voi kiristää. Sen matrajan vetäjä mallilla niin hirveän tarkkaa ole. En tiedä, onko joenpilttuun liittynyt tai hitkuuseen seuraan, jossa on Venäjän tuotteita, moottoreita, se on nimittäin neuvottu vasemmasti tehtyminen yhdistys, ja se on oikeasti olematta riittää, että on sitten venäläinen koulutusmoraalia tai muita. Vitti katsot paikalla, oli rouva ja pitkä on. Hallin sprintti kartanlukion harrastuksena. Olli on tuossa mielistään saavutuksena Ollin kanssa. Seukkaaminen, tiedä mitä tuo seukkaaminen tarkoittaa. 7. kerta on mukana kartanikokkussa. Ville ja Jonttu on vielä laitettu lopuksi ja hymyn kuvan. Tuo lakodismikin on saatu eteenpäin, tiedä mitä sitten tarkoittaa. Joki ensimmäisen kierroksen jälkeen sijalla 4. Mitä on näitä tällä kierroksella? Jääpi on edelleen sijalla 4. Sen sijaan villilappalainen parataan yli 7 sekuntia aikaansa 1.42.4 aikaa. Ja tämä on 6. Pekka Kuttu.